No niin, hyvää huomenta kaikille. Mä olen tosiaan Minna-Liisa Luoma ja me tullaan täältä THL:n uudesta hyvinvointiosastosta ja sen tosiaan ikääntyneet vammaiset ja toimintakykyyksiköstä. Ja meitä on siellä yksikössä nykyään noin 35 ja me ollaan yhdistelmä THL:n entisen ikääntyneet ja palvelut yksikön, jonka te varmaan valtaosa tunnette, ja sitten vammaistiimi ja toimintakykyyksikköä. Jos ajatellaan tätä meidän tehtävää THL:ssä, niin meidän tehtävä on tutkia ja edistää iäkkäiden vammaisten ihmisten hyvinvointia, toimintakykyä, osallisuutta sekä tutkia ja kehittää sosiaali- ja terveyspalveluita ja arvioida niiden ja sitten myös politiikkatoimien vaikutuksia. Toisin sanoen meidän ja koko THL:n tehtävänä on tarjota luotettavaa tietoa terveys- ja hyvinvointialan päätöksenteon ja toiminnan tueksi. Ja tämä RAI-seminaari tarjoaa juuri sitä, eli tutkittua luotettavaa tietoa päätöksenteon ja toiminnan tueksi. Sen takia tämä on meille hyvin tärkeä, ja olen tosi iloinen, että teitä on täällä näin paljon. Ikääntyneiden palvelussa tapahtuu oikeastaan valtakunnan tasolla merkittävä edistysaskel, kun kaikki tiedämme, että vuonna 2013 heinäkuun ekana päivänä astui voimaan tuo vanhuspalvelulaki. Siihen saakkahan ikäihmisten oikeutta hyvään hoitoon ja palveluihin määriteltiin yleisen kehyslainsäädännön ja laatusuositusten avulla. Se, mikä tässä vanhuspalvelulaissa on myös tärkeää, siinä on vahva kannanotto siihen, että iäkkäillä on oikeus hyvään hoitoon ja palveluun. Lain 19 pykälän mukaan iäkkäille henkilöille tarjottavien sosiaali- ja terveyspalveluiden on oltava laadukkaita ja niiden on turvattava hänelle hyvä hoito ja huolenpito. STM THL:n vahvalla avustuksella vuonna 2013 julkaisi vielä sitten lakia konkretisoimaan sen laatusuosituksen hyvän ikääntymisen turvaamiseksi ja palveluiden parantamiseksi. Ja tässä oikeastaan tässä palveluprosessin keskiössä on huolella ja ammattitaidolla yhdessä iäkkään henkilön kanssa tehty toimintakyvyn arviointi monipuolisesti päteviä mittareita käyttäen. Näitä mittareita me tiedetään, että mittareita sekä suositus tästä palvelutarpeen arvioista löytyy myös THL:n ylläpitämästä toimijatietokannasta. Ja mikäli silloin, kun henkilöllä toimintakyvyn vajeita ilmenee, niin kuin me tiedetään, niin siirrytään näihin palvelutarpeen arviointiin ja palvelusuunnitelman laadintaan. Ja siinä palvelusuunnitelmassa meidän on määriteltävä, minkälainen palvelukokonaisuus tarvitaan iäkkään henkilön toimintakyvyn ja terveyden tukemiseksi. Ja tämä prosessi, kun tiedämme, on tehtävä yhteistyössä iäkkään kanssa, ja asiakkaan näkemykset kirjataan tähän palvelusuunnitelmaan. Ja nämä säädökset vahvistaa tätä toimintakyvyn ja palvelutarpeen selvittämistä sekä palvelusuunnitelman painoarvoa päätöksenteon ohjaavana tekijänä. Meillä täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on ollut jo vuodesta 2001 asti käytössä tämä kansainvälisen laadun ja kustannusvaikuttavuuden arviointi- ja seurantajärjestelmä RAI. Tämä RAI-vertailukehittäminen on hoidon ja palveluiden kehittämisen kansallisen ja kansainvälisen vertailun avulla iäkkäille ja vammaisille henkilöille sekä mielenterveyspotilaille. Sen takia tämä RAI-vertailukehittämisen toiminta on tälle meidän yksikölle hyvin tärkeää ja valtakunnallisesti hyvin tärkeä asia. RAI-järjestelmään sisältyvän laadun indikaattorien asiakasrakennetta kuvaavien tietojen avulla on mahdollista verrata tätä omaa toimintaa muihin samankaltaisia asiakaskuntaa palveleviin organisaatioon. Eli tämä on kauhean hyvä siinä oman laadun arvioinnissa. Ja minkä takia tämä RAI on tärkeä, kun me ajatellaan tätä vanhuspalvelulakia? Se on yksi saatavilla oleva asiakkaan arviointiväline, joka täyttää tämän vanhuspalvelulain vaatimukset monipuolisesta palvelutarpeen arvioinnista. Ja mikä RAIn hyöty on tässä suhteessa, on se, että useita erillisiä mittareita ei tarvitse käyttää. Me saadaan hyvin kattava kuva tästä asiakkaan palvelutarpeesta ja laadusta. Ja
Tämän perusteella voidaan sitten, tämän RAI-arvion perusteella, kun me voidaan määrätä nämä asiakkaan tarvitsemat palvelut sekä tarvittava henkilöstön määrä ja osaaminen. Ja tämä RAI-järjestelmä mahdollistaa myös hoidon laadun ja kustannuksen mittaamisen hoitoketjussa. Eli tällöin se on myös työväline päätöksenteon ja johtamisen tueksi, mikä se suoraan palvelee näitä valtakunnallisia tavoitteita tämän vanhuspalvelulain puitteissa. Ja tämän RAIN avullahan me ollaan seurattu ammatillista hoidon ja palvelun laatua sekä kehitetty toimintaa yhteistyössä kuntien ja palvelutuottajien kanssa. Tällä hetkellä RAI-järjestelmä on käytössä noin 80 kunnassa. Tämä on tarkkaan luku vaikea arvioida, koska kunnat yhdistyy ja muutoksia tapahtuu, tulee lisää käyttäjä näin, mutta noin 80 kunnassa. Ja meillä on käyttäjinä oikeastaan kaikki pääkaupunkiseudun suuret kunnat sekä suurien kuntayhteenliittymien edustajia esimerkiksi Eksote ja Kainuu. RAI-käyttäjien joukossa on sekä julkisia että yleishyödyllisiä yksityisiä organisaatioita. Ja RAI-järjestelmäähän käytetään kotihoidossa, tavallisessa ja tehostetussa palveluasumisessa, vanhainkodissa, terveyskeskusten pitkäaikaisosastolla, mielenterveyshoidossa ja jopa jonkin verran akuuttisairaanhoidossa. Eli tämä kuitenkin kattaa hyvin monen laajasti näitä hoitopaikkoja. Hyvät kuulijat, RAI-vertailutieto on näyttöön perustuvaa tietoa ja vertailutieto hyvistä käytännöistä perustuu hyvin pitkälle yhteistyöhön kunnallisten ja yksityisten palvelutuottajien kanssa ja nykyään meidän ikääntyneet vammaisten toimintakykyyksikön kanssa. Valtaosa tästä työstä, mihin RAI-vertailun kehittäminen perustuu, tehdäänkin siellä kentällä. Ja siellä tällä kentällä tehdään erittäin arvokasta työtä asiakkaan hoidon ja palvelun laadun kehittämisessä hyödyntäen tätä RAI-vertailukehittämistä. Meidän iloksemme RAIN käyttö on laajentunut jatkuvasti siten, että palvelutarpeen arvion osaksi saaneen henkilöiden lukumäärä on kasvanut vuosittain lineaarisesti ja kattaa noin kolmasosan kaikista Suomen vanhuspalveluita säännöllisesti saavista henkilöistä. Tämä on valtava määrä. Ja RAI-järjestelmään sisältyvien laadun indikaattoreiden asiakasrakennetta kuvaavien tietojen avulla on sitten mahdollista verrata tätä meidän omaa asiakaskuntaa palvelevia organisaatioita. Lisäksi RAI-vertailukehittäminen auttaa organisaatio hahmottamaan oman organisaation kehittämiskohteita sekä millä alueella toiminta on vähintään yhtä hyvää ja millä alueella parempaa kuin verrokeilla. Eli tätä voidaan hyvin pitkälle ja on hyvä käyttää semmoisena, että mitä me tehtäisiin vielä paremmin, missä me ollaan erityisen hyvin onnistuttu ja missä meillä on vielä jonkin verran ehkä parantamisen varaa ja mitä me voitaisiin tehdä. Sitten tämä haudatun sote-uudistuksen, mutta varmaan jonkinlaisia uudistuksia nyt tulee, muita uudistuksia, kun niitä tulee, on erityisen tärkeää nähdä kirkkaasti se, että mikä muuttuu. Ja vertailukehittäminen ja THL:n muut indikaattorit, tämä ei tietenkään ole ainoa, pyrkivät auttamaan päätöksenteon kentällä niin yksilöllisessä kuin alueiden isoissakin päätöksissä. Ja mä ajattelen teitä suurta joukkoa läsnä olevia uusia, valtaosahan teistä on uusia RAI-käyttäjiä. Te olette sillä lailla tärkeässä roolissa, eli te olette kehittämässä teidän omaa toimintaa ja parantamassa laatua. Ja tätähän me Suomessa tarvitaan jatkuvastikin. Eli omasta puolestani mä toivotan teille kaikille erittäin antoisaa seminaaria tänään. Täällä on valtava hieno tietopaketti pläjäytetty. Monenlaisia asioita käsitellään. Ja sitten toisaalta jatkossa toivotan teille ja meille hedelmällistä yhteistyötä RAI-vertailukehittämisen ja muutenkin THL:n kanssa. Oikein hyvää seminaaria ja antoisaa päivää. Kiitos.